Moi! Olen Anna-Maija Junnila, ekspressiivinen taideterapeutti ja kuvataiteilija Salosta. Mutta mitä se ekspressiivinen taideterapia oikein on? Se on monitaiteinen, mieltä hoitava menetelmä, jossa käytetään kuvataidetta, kirjoittamista, musiikkia ja ääntä, liikettä ja tanssia, valokuvaa ja draamaa. Ja mikä hienointa, sun ei tarvitse osata mitään, et tarvitse taiteellisia taitoja. Lopputulos ei ole tärkeää, vaan prosessi. Se, mitä tunnet, koet ja havaitset. Voit käsitellä asioita, mihin sanat eivät riitä. Tule mun luokse, jos sulla on stressiä, työuupumusta, surua, mielenterveyden haasteita tai haluat vain hetken aikaa itsellesi. Ekspressiivinen taideterapia antaa voimaa, toivoa, itseluottamusta ja tuntemusta. Se kehittää mielikuvitusta ja ymmärrystä itseäsi, toisia ja maailmaa kohtaan. Olen rauhallinen ja luon luottamuksellisen ja turvallisen ilmapiirin. Tulet kuulluksi, nähdyksi ja hyväksytyksi. Pidän yksilö- ja ryhmäterapiaa, työpajoja sekä työhyvinvointipäiviä. Voit myös kerätä ystäväporukan ja räätälöin teille luovan taidepäivän. Teen myös omaa taidetta, lähinnä abstrakteja akryylimaalauksia. Käy nettisivuillani. Löydät minut myös Facebookista ja Instagramista. Pidä huolta itsestäsi ja ota yhteyttä.